Joo, mä oon Animurph. Myöskin tunnetaan nimen E.T. the Artist, Nekomoro Takoyaki. Nekomorosta puheen ollen, se on tossa. Niin, mä oon siis tän hahmon tässä luoja, mikä hengailee tossa mun ruudussa jostain syystä. Niin, kuitenkin. Niin. Tarkoitus olisi siis tehdä nyt tästä tälle pieni pelisarja, missä mä niinku pelaa Mount & Blade Warbandia Flourish Expanded modilla. Ja siis se suurinpiirteinen tarkoitus tässä on siis se, että näytän miten paskamaa on modien kannalta. Varsinkin tuollaisessa helvatun hyvässä pelissä kuin Mount & Blade Warband. Se on saanut liian vähän arvosanaa, että mun mielestä se on hyvä peli, että porukka ei vaan tykkää siitä jostain. Onko se vaan se, että kun niin paskaskaa siitä, niin. Mietin vaan, että johtuuko se niinku siitä, että siinä on paskagrafiikat, että kukaan ei tykkää siitä pelistä. Mutta sitten kun pakottaa porukan pelasta, niin yhtäkkiä ne huomaakin, että ne tykkää siitä. Niin, VTV muuta. Mä oon siis tän näköinen. Animurph, hirveä porta. Varmasti näyttää hyvältä. Hiipulla on koko ajan partani. Ja mun paralla joku pakko mennä niin lähtee tohon suuntaan. Ja joku tuulivees mennessä. Vai mitään Nekomoro. Joo. Tää tulee olemaan Animurphin pelisessio sarjan nimi. Nää siellä.